Häkkinen. Oletko sä tulossa vai et? Tiedätkö sä, Lahtinen, hei, mikään mahti maailmassa ei saa meikäläistä astuun kuule eläinlääkärin huoneeseen, hei. Näin. Ei helkkari, hei, sentään. Miten mä menin taas tähän vanhaan? Sä oot kyllä tommonen kekkeruusi, oikein noita. No niin, nyt kun sä siinä oot, niin onko ollut minkäännäköisiä vaivoja? Ei mulla mitään vaimoja oo. Onhan siinä nyt kissoja pyörinyt tietenkin jaloissa, mutta ei niistä nyt kukaan lukua tee. Näin, sähän oot varmastikin työksessä paljon kovien äänien kanssa tekemisissä. Onko kuulossa vikaa? Ei mulla huulessa mitään vikaa oo. Mutta tiedätkö sä, Lahtinen, mulla on vähän semmoinen tunne, että mulla on kuulossa jotain vikaa. Näin arvelinkin, että tinnittääkö? Ei mulla mikään jännitä. Jännittääkö sua? Kuuletko sinä minua? Ei tarvitse huutaa, mä en mikään kuuro oo. Joo, kyllä tossa selvästi on jotain vaivaa. Mä merkkaan... Kissa, et tiputa sitä. Kissa. No niin, sullehan tehtiin se kastraatio pari viikkoa sitten, niin olisikohan nyt sitten hyvä aika ottaa ne tikit pois? Ei. Onko sulta ennen poistettu tikkejä? Ei. Tää ei satu yhtään, tule vaan. No lupaako sitten, ettei kans satu yhtään? Mm. No kyllä tää rehellisyyden nimissä ne saattaa pikkasen kirpasta, et pidetään ne käpälät omalla puolella. Noi, mikä fiilis?